Tällä kertaa mikään ei voi estää minua saamasta sitä, mitä eniten haluan. Keksi! Ei, vaan aion saada Roopen ensimmäisen lantin, minkä roopeläishän on hankkinut. Se antaa Roopen vittu! Paina persaana se tai unohda koko juttu! Selvä. Voidaanko me mennä elokuviin, Roope? Valitan, pojat. Tarvitsen täällä teitä kiltteinä. Ankkaviikon toimittaja on tulossa iltapäivällä tekemään juttua meidän persästämme. Mutta jos me mentäisiin päivänäytökseen, niin, silloin olisimme tulleet jo takaisin kertomaan, kuinka meidän oli haava Roopesetämme antoi meille rahaa elokuviin. Ja vielä popcorninkin. Ja uusiin polkupyöriin, että päästään elokuviin. Ja vielä... Viittu pojat! Jippi!